koira kalastaa. Jääkö se tuonne anturiin? Kahtokkee, mikä möllykkä. Venäsi ihan anturin kiinni. Tähän tuli jo paremman kokoinen möllykkä. On tässä koko päivä odotettu, että milloinka pikku silippo, niin nyt otti tuohon vihreeseen. Onpa tiukasti kiinni. Ihan kunnolla juntos. Tuohon vihreeseen 5 sentin sairaan. Se on jo noin 2,5 sataa rammonen. Hieltä tuli morrilla. Ai. Kahtokkepa nyt. Ai, mikä körmyniska. 8 senttisen saira ja ihan siinä on kanssa 3 haran alla, mutta on komia mötkä. Mitä 1 senttiä on tuolla? 460 rammoa. Ihan hyvä. Iso ahven tälle kaavelle ja 8 senttisellä sairalla. Oho. Tärppäs. Nyt toki. Perhana. Nyt on 5 senttisessä sairassa. Tuossa vihreässä. Nyt! Ai! Vieltä! Saira maistu! Oi. Kahtokkaa mikä. Oho, perkele vielä tippuu. Oho. Tulipa taas hyvää mällykkä. Väriä vaiho. Tuos. Nyt on tuo. Vähän oranssia tuo. Tuo 5 sentin saa. Se on vähän pienempi. Pitkä se tämä kaveri näppäs. Pitkä se näppäs, mutta kyllä se saadaan vetää se huipisa. Joo. Siinä oli tämänkertaiset setit ja ihan oli nyt saattiin ja kuitenkin niin paistiahvinen ja tuo ei ollut vielä se iso. Tuokki on hyvän kokoinen. 460 rammoa isoin möllykkä ja muuten semmoista ihan pannukarheita tuli kansan muutamia. Kymmenkunta sitten
pannukarheita ja tota... Hyvin on toiminut jasusetit, uudet pottukarasetit pilikinnässä nyt mitä on testannut ja tuota, tuntuma on niissä pavossa hyvää, että ja hyvin pystyy kumppakin 8,5 sentin sairaan uittamaan, mutta ei siinä mitään. Mutta nyt päivä on pulukassa ja lähdetään kotiin. vkstore.fi